tuli. Riittää jo. Pysäytät sen. Tämä on Ylilestin kylä, yksi taajama-alue lähellä Kinnulan rajaa. Tässä Ylilestin kyläyhdyskunnassa asuu noin 300 asukasta ja kylässä on kaikki tavanomaiset palvelut. Kaksi seurantaloa, kauppa, posti, koulu. Kauppoja on kaiken kaikkiaan kaksi. Koulu näkyy tuossa vasemmalla. Se on kolmiopettajan ja peruskoulun ala-aste. Ylilestin kylän ja Lestijärven kirkonkylän välimatka on 8 kilometriä. Näiden kahden taajaman välillä oleva tie kulkee Männikkö kangasta pitkin, joka on myöskin pohjavedenottoalue. Se on nimeltään Parangan kangas, noin 5 kilometriä pitkä. Tien oikealla puolella Ylilestiltä kirkonkylään mentäessä on Lestijärvi, joka tulee hetken kuluttua näkyviin, kun tie suuntautuu kohti järven rantaa. Tässä on rantamaisema Ylilestin kylältä mentäessä kirkonkylään noin puolessa välissä Tuikankylän kohdalla. Kuvauspaikka on nimeltään Parannan uimaranta. Tuikankylän kohdalla Lestijärven rannassa on 1500-luvulta peräisin olevat vanhan kirkon rauniot. Tämän kirkkomaan aidan, joka vieläkin on näkyvissä, sisällä on sijainnut varsin pieni kirkko, ehkä noin 5 metriä kertaa 10 metriä kooltaan. Tämä puukirkko on 1700-luvulla jäänyt pois käytöstä. Kirkkomaan sisällä on tätä rakennusta osoittava muistomerkki. Tässä kirkkomaan aita kuvattuna tieltä päin. Aidatun alueen sisällä on kuvassa Lestijärven keskiaikaisen kirkon kirkkomaan sisäänkäynti ja muistomerkki. Ja tässä on rantaa Änäkkälän kylän kohdalta ja kyläläisten vedenpitopaikka ja niiden laiturialue. Tässä kuvassa on Lestijärven ulappaa Änäkkälän kylän kohdalla. Osa Lestijärven rannoista on varsin tiheään rakennettua loma-asutusta. Kirkonkylän läheisyydessä hieman Ylilestille päin sijaitsee niin sanottu pikkukannuksen alue, jossa kesämökkejä on parikymmentä kappalettakin varsin lyhyellä ranta-alueella. Tällä kohdin kylläkin ranta on niitä parhaimpia koko Lestijärven kohdalla. Lestijärvi. Lestijärven kunta sijaitsee Oulun läänin Vaasan